Oikein hyvää itsenäisyyspäivää. Tänään itsenäinen Suomi täyttää 104 vuotta. Monille meistä Suomessa parasta on Suomen puhdas luonto ja sen kauneus. Näin itsenäisyyspäivänä ajatuksemme kääntyvät perinteisesti myös sotiemme aikaan ja maamme kansamme historian vaiheisiin. Olen itse neljäsosa karjalainen. Tänä vuonna joulukuun 10. tulee kuluneeksi 130 vuotta isoukkini, äitini, äidin isän, karjalaisen taiteilija Daniel Johannes Pesun syntymästä. Hän oli Ateneumin käynyt mies, Sortavalan Lyseon piirustuksen opettaja, joka talvisodan sytyttyä ja Karjalan menettämisen jälkeen palasi taiteessaan jatkuvasti menetettyjen kotiseutujen kauneuteen ja toki myös uusien kotiseutujen kauneuteen Pohjois-Pohjanmaalla. Taidemaalari Pesu oli yksi Suomen tuotteliaimmista maalareista. Elämänsä aikana hän maalasi vähintään 15 000 taulua, joidenkin hurjien arvioiden mukaan jopa lähemmäs 30 000. Tänään pääset kurkistamaan oman kotini taidearteisiin, minulle periytyneisiin ja hankkimiini isoukkini maalauksiin musiikin ryödittämänä. Olen säveltänyt ja sanoittanut itsenäisyyspäivän teemaisen laulun, joka kertoo maamme kauneudesta. Koronaviruksen omikron-variantti estää meiltä taas ulkomaan matkailua. Mutta meillä on täällä oma kaunis maa, josta voimme nauttia koronankin keskellä. Kun taiteilija Pesusta tehtiin vuonna 1930 haastattelu Laatokka-lehteen, toimittaja kysyi taiteilijalta, aikoiko tämä ulkomaille. Vastaus kuului, ei ole rahaa ja jos olisikin, niin osaanhan minä ne menettää kotimaassakin. Toimittaja toteaa tähän, Juhani Ahokin sanoi aikoinaan, että kotimaassa on niin paljon opittavaa, että ken kaiken sen luonnon ihanuuden täysin tajuaa, hän on jo mestari alallaan. Mutta nyt maalausten ja musiikin maailmaan ja niiden myötä toivotan sinulle oikein hyvää itsenäisyyspäivää. Kauneus on ihmeellinen, hengen salpaa, sen tenhoja taikaa. Ruuhet rannoilla sen, piilot poukamien, joissa seisahtuu virta ja aikaa. Tämä soudettu huovattu kauan jo on, karit kierretty kaukaa ja päästy. Vene valkamahan, pursi poukamahan, haaksi hiekalle saatu se säästyi. Meret, joet ja järvet ne kimaltavat, päivän paisteessa päihyvät siltaa. Jälleen niin tyvenet peili kuin seesteiset, kesäpäivä kun käy kohti iltaa. Tereiset ja usvaiset järvemme on, keskikesällä kuulaita yömme. Lumo yöttömän yön päättää toviksi työn, rauhan antaa.
antaa se auvoisen syömeen. Tämä maa havumetsien hongissa sen kaikuu kuiskaus lempeän tuulen. Salot suunnattomat, korvet koruttomat, niiden kiihkeän kutsun mä kuulen. Tähän maahan on halla jo hiipinytkin, halaa sielua sylihinsä sulkee. Rinnat roihuavat, sydämet sulavat, kotikonnoille aatos kun kulkee. Kovaks kasvomme tuuli on tuivertanut, piirteet parkinneet, myräkät myrskyt. Silti silmämme niin aina saa kyneliin kotirantojen mainingit tyrskyt. Säät syksymme ruskamme kirjavaton, revon tulten on raivokas roihu. Kova kuoremme on, purtu hammasta on, koskaan sammu ei sielumme kuohu. Talven tuiskut ja tunturit tarvottu on, hanget hohtavat järvenkin jäällä. Routa sieluunkin käy, mut ei päälle se näy, kyllä kestetään kaamoksen säällä. Sinut koulinut kohtalo on, eivät luulot oo itsestään suuret. Vaikka kauaksi on käynyt tie evakon, muista mistä sä tuut omat juuret. Kevään kerran sä kohdata kuitenkin saat kosken kuohuvan haikean kaihon. Talvi jäänyt on taas, suvi siintävi taas, näet silmissäs laksoissa vaihon. Tämä maa, jonka kauneus on ihmeen, hengen saapaa, sen tenho ja taikaa. Ruuhet rannoilla sen, piilot poukaamien, joissa seisahtuu virta ja